No niin, morjes, Pihti ja Palakosken kierros. Täällä ollaan about. Nyt lähdetään kiertämään tästä Palojärven reunamusta. Ei mennä täältä koko kierrosta ympäriinsä, vaan lähdetään tästä Mummusali-nimiseen näköalapaikkaan. Mitä siellä sitten ikinä onkaan, se tullaan tänään näkemään. Ai joo, tekoäly kielimallit, ne ennusteli, että tänään ei saada vettä. On muuten satanut ihan reippaastikin tossa. Nyt on tällainen niin kuin ilta-aika töiden jälkeen ja voi olla, että sadetakille tulee pikkusen vielä käyttöön. Se nähdään kohta. Ja tästä lähtee kierros oranssia merkkejä pitkin eteenpäin ja ei kun matkaa. Hyvän näköistä polkua, helppokulkusta, ainakin toistaiseksi. Kiva raikas tämmönen keli, kun on satanut, eikä kovin lämmin. No, 15 lämmintä, ei täällä kylmä tule. Toivottavasti ei myöskään hyttysiä. Heti tässä reitin alkutaipaleella tämmönen iso siirtolohkare ja nyt on ihan pakko mennä kattoon, kun tuon lohkareen juurella on ikään kuin luola, vai onko se vaan tämmönen näköharha, että siinä olisi luola, vai onko siellä oikeasti? No, se oli vain tollainen pieni reunus, mutta nähdäänpä upea sammal tässä siirtolohkareen juurella. Sitä paitsi ei se mikään siirtolohkare ollut. Sehän on kallio tietysti. Mutta tulipa käytyä sielläkin. Matka jatkuu. Aika rehevän puoleista metsää näyttäisi olevan ja kohta saavutaankin siihen Palojärven reunamille. En ole täällä aiemmin käynyt ja siksi kiva uusi paikka käydä katsomaan, mitä täältä löytyy. Tämähän on Uudenmaan virkistysalueyhdistyksen maita ja yksi tämmönen merkitty luontokohdepaikka, johonka toki vaaditaan vähän autoa tai jotain muuta kulkuneuvoa, että tänne pääsee perille. Siinä on kunnon pudotus kalliolla. Hieno paikka. Toki se sateen sit heitti päälle heti ja aika navakasti sitä tulee, mutta ei se mitään. Taas selvitään tästäkin. Pahin sade takana. Se pitää katsoa, kun tässä on nyt sit märkiä juuria ja vähän kiviä, että voi olla liukasta. Kannattaa katsoa minkä astuu. Toki muutenkin on hyvä olla tukevat ja hyvällä pitopohjalla oleva kengät, kun luonnos liikkuu. Siinä on muuten pakurikääpää, ainakin itse kuvittelen sen sellaista oleva. Ja sitten spottasin tuossa maassa aina, kun on tapana vähän katsoa, että minkä sitä astuu, kun mä en ole noiden käärmeiden kanssa parasta kaveria, pelkään hiukan niitä. Mut siinä olisi ukko etana, niitä mä en pelkää. Niin, että tuli ihan tunnustettua, että jonkunlaista käärmekammoa sitä löytyy, mutta kai se on ihan viisauttakin vähän katsoa, minkä sitä astuu, ja ei mun ole mikään pakko olla samassa maastossa niiden luikeroiden kanssa. Ja tässä toisella puolellahan on tämmönen komea kaislikko. Mä en viitti ihan hirveästi sinne kuvailla, koska siinä on myös ihmisten kesämökkejä ja annetaan kaikille oma yksityisyyden rauha. Sirittäjä laulaa siellä taustalla.
päästään tänne Palakosken äärelle näkemään millainen setti täällä. Siinä se koski nyt sitten olisi. Ja lisää tulee vettä taivaalta, että virta sen kun kiihtyy. Ja tähän koskelle saavuttaessa lähdetään ylöspäin ja tässä mäen päälle, tai ei ihan mäen päälle, mutta tähän välikummulle saavuttaessa nähdäänkin, että mummon sali oli 100 metrin päässä. Sinne siis. Ja vielä pieni painovirhe minun suussani, kysehän siis on mummu-salista. Ennen myytiin yhdessä mun lempparikaupassa K-supermarketissa sellaista Riitan herkku-nimistä herajuustoa. Se oli vähän ton näköistä, mutta ei sitä saa enää. Mene yli vaan. Mene ali vaan. Nämä on kuin kansallismaisemat, mutta täytyy myöntää, kyllähän tässä hiki tuli varsinkin kun sadetakin kanssa kipuaa tämmöiselle aika korkealle kalliolle ja pitää vähän katsoa ja varoa, ettei liukastu siinä ja hikeä pukkaa. Ei se mitään, tää on hyvää treeniä ennen kuin lähtee Lappiin. Sadekelillä tämmöisessä metsässä. Kiva kävellä ja hengittää. Puolukkaat ainakin niiden varpuja siinä. Mustikkaahan täällä nyt kasvaa yleensä Suomen metsissä vaikka kuinka paljon. Liukkaita paikkoja. Ja Kanervan täyttämät polunvarret on edessä. Kaksi teräspalkkia pultattukin kallioon. Jaa, kyllä mä tiedänkin. Eiköhän toi kuitenkin ihan tekniik, eli laskuri, joka laskee täällä reitillä kävijöitä. Kelatkaa juhannuksen jälkeinen viikko. Täällä kasvaa kantarellia. Varmaankin on satanut niin paljon vettä, että nämä oikein hyvin lähtee kasvamaan. Ja tuolla näkyy muitakin sieniä. Mä mietin, että onko nämä kantarellit niin tyhmiä, kun on toisaalta sen verran kylmä keli, että nämä luulee, että nyt olisi niinku syksy. No joo, läppä. Ei tietenkään luule, mutta oikeasti aika hieno juttu, että kesäkuussa juhannuksen jälkeisellä viikolla löytyy kantarellia. Nähdään taas piakkoin jossain seuraavissa seikkailussa. Moi moi!